Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla käydään läpi salaperäisiä ninjoja. Seuratko videoitani, mutta et ole vielä tilannut kanavaani? Siinä tapauksessa pyytäisin, että tilaisit kanavaani. Kiitos jo etukäteen. Mutta mennäänpä sitten tunnarin kautta kohti videota. Mikä oli ninja? Ninja oli henkilö, joka harjoitti näkymättömissä pysymisen taitoa, jota nykytermein voitaisiin kutsua ninjutsuksi. Se oli itsenäinen sodankäynnin taito, josta on kerrottu, että se oli lähtöisin Sun Tsun kirjoittamasta kirjasta, jonka nimi oli Sodankäynnin taito. Monesti olen törmännyt elokuvissa siihen, että miehet olisivat olleet ainoastaan ninjoja, mutta todellisuudessa naisninjojakin löytyi. Ninjat olivat koulutettuja salamurhaajia ja vakoijia, jotka toimivat palkkasotureina sotilasjohtajille ja samurai-ylimyksille. Ninja oli samuraiden täydellinen vastakohta. Ninjojen taktiikka perustui näkymättömyyteen, ja he suosivat hyvin paljon hämäyksiä. Ninjoilla oli kaksi toimintatapaa. Ensimmäinen oli vakoilu, eli tietojen kalastelua ja keräilyä. Toinen tapa oli vähentää vihollisen miesvahvuutta, esimerkiksi murhaamalla. Tehtäviä ninjat ottivat vastaan keneltä tahansa, kunhan talous oli tilaajalla kunnossa. Myös samurait käyttivät joissain määrin ninjojen palveluksia, varsinkin jos heidän samurai-kunniansa oli pelissä. Avoimissa taisteluissa ninjat eivät pärjänneet, joten heidän iskunsa perustuivat yllätyksellisyyteen. Ninjutsun suurin kehittyminen alkoi 900-luvulla, kun kiinalaisia kenraaleja pakeni Japanin vuoristoon suojiin omiltaan. Siellä he elivät paikallisen väestön kanssa samalla opettaen sotataitoja sekä henkisiä saloja. Tästä alkoi taitojen ja kykyjen opettaminen sukupolvelta toiselle. Ja näin syntyi myös ninjoilleni oma kulttuurinsa. Ninjojen taidoille oli eniten tarvetta 1336-1600 vuosina, jolloin käytiin useita sotia. Sotien jälkeen ninjojen aikakausi alkoi olla päätepisteessä, kun yhdistyneen Japanin Oda Nobunaga tunsi ninjojen tukikohdat uhkikseen ja päätöksen teki, että sinne hyökätään, ja hyökkäys oli nopea ja ninjat pakotettiin avoimiin taisteluihin, ja tässähän ninjat eivät olleet parhaimmillaan. Ninjat hävisivät ja heidän tukikohtansa tuhottiin. Edokausi vuodesta 1603 vuoteen 1867 olivat rauhallisia, joten ninjojen palveluksille ei ollut enää kysyntää. Ninjojen aikakaudella oli myös ninjoista kertomuksia, joita yleisimpiä on kerrottu, että he pystyvät kävelemään vetten päällä, katoamaan mystisesti ja menemään jopa seinien läpi. Joten tällaiset kertomukset vain vahvistivat heidän toimintaansa. Tosiasiassa heillä oli käytössä erilaisia erikoisvälineitä, joilla he mahdollistivat näitä erilaisia temppuja. Esimerkiksi muurilla kävelyn tai kiipeilyn. Aseita ninjoilla oli muun muassa puhallusputki, kuristusvälineitä, heittotähtiä, veitsiä, miekkoja ja sirppejä. Aseiden kätkemisen helpottamiseksi aseet muistuttivat usein maatilojen työkaluja. Miekka, joka oli samuraiden katanaa huomattavasti lyhyempi, mutta miekan tuppi oli taas sitten pidempi, jonka sisään ninjat saivatkin erilaisia asioita laitettuja, esimerkiksi heittotähtiä. Heittotähdillä oli tarkoitus usein vain hämätä vastustajaa, eikä niinkään aiheuttaa tuhoa. Joskus kuitenkin ninjat valeili ne heittotähdet myrkyllä, jolloin
pienikin naarmu saattoi olla viholliselle niin kuolemaksi. Usein elokuvissa nähdään ninjoilla musta asuu. Tämä on kuitenkin vääristävä kuva, sillä ninjathan pyrkii pukeutumaan niin, ettei heitä havaittaisi tai tunnistettaisi. He esiintyvät joskus samuraiden ja joskus talonpoikien asuissa milloin missäkin, missä he vaan kätkeytyvät. Ja yöllä käytetty asu oli todellisuudessa tumman sininen, joka verhoittuu sitten yön hämäriin paremmin. Heidän kenkensä olivat pehmeät, joten askelia ei kuulunut ja olivat lähes äänettömät liikkuessa. Kengät olivat kaksihaaraiset ja jäljittymisen vaikeuttamiseksi niissä saattoi olla joskus laudat pohjassa, jolloin jalanjäljet muistuttivat esimerkiksi eläimen tai lapsen jälkiä. Ninja-organisaatio oli tiukka yhteisö, jonka tehtävänä oli uskollisesti toteuttaa johtajiensa antamat tehtävät. He muodostivat laajempia kiiltoja, jotka oli sitten jaettu omiin alueisiinsa ja tehtäviinsä. Koska taidot, tekniikat ja aseet pidettiin perheen tarkasti varjeltuina salaisuuksina, niin voisin sanoa, että ninjaksi synnyttiin. Salaisuuksien paljastamisesta tai kiinni jäämisestä seurasi joko itsemurha tai toisen ninjan suorittama murha, jolloin kuulustelijalle jäi käteen pelkkä vainaja. Yksi syy sille, miksi ninjoista tiedetään yllättävän vähän, niin epäin, että suurin syy siihen on juuri tämä, että tiedot meni sukupolvilta toiselle suullisesti ja niistä on kirjallista materiaalia aika vähän tarjolla. Kiitoksia kun katsoit videon ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!